Tänään Luonnollista kemiaa podcast-sarja on tullut tänne Ruissalon Tammilehtoon katselemaan kevään merkkejä. Luonnonyhdistekemian professori Juha-Pekka Salminen, mikä on sulle se ensimmäinen kevään merkki, jos nyt puhutaan luonnosta? Saako sanoa tammi? Ei saa. Saa sanoa ihan mitä vaan. Joo, ei. Tammi on muuten aina hyvä vastaus joka kysymykseen, mutta ei kyllä keväällä. Se tulee niin myöhään. Melkein nyt varmaan sillä itse lähden täältä jotakin katsomaan, niin sinivuokko on todennäköisesti ensimmäinen, mitä keväällä täältä Tammilehdosta ja muualta haetaan. Ja sepä se ensimmäinen on, ja tuossa näyttäisi olevankin muutama yksilö sopivassa. Mutta hei, hyvä aasinsilta, näksää mikä siinä on vieressä. Siinä on hirveä määrä pudonneita tammelehtiä, eli täällä tavallaan niin syksy kohtaa kevää. Syksyllä on kato tammi pudottanut tähän karikakerrokseen kauhean määrä vanhoja lehtiä, ja siinä ne sitten tekee multaa näillä sinivuokoilla pikkuhiljaa. Ja karikkeen keskeltä nousee kauniit siniset sinivuokot ja vieressä on kauniita valkoisia valkovuokkoja. Eli ollaan siinä vaiheessa kevättä, että nähdään sekä sinisiä että valkoisia vuokkoja. Maallikko erottaa niistä värieron. Mitäs kemisti erottaa, kun katsoo sinivuokkoa ja valkovuokkoa? Joo, siinä on muutama mielenkiintoinen pointti, mikä noihin liittyy. Sinivuokkohan tulee pikkasen aikaisemmin ja valkovuokko pikkasen myöhemmin, nyt on sama aikaa. Sama aikakin tuossa niin löytyy, ja ennen kuin mennään kemiaan, niin voisi ottaa semmoisen pointin vielä, että nehän on vuokkoja molemmat, eli tavallinen varmaan ihminen ajattelee, että no vuokko ja vuokko, eikö ole, mutta ne kuuluu kumminkin niin eri kasvisukuun, että niillä on sillain niin kasvievoluutiosero, että valkovuokko on anemone sukunen ja sitten toi sinivuokko on hepatiikka sukunen, eli ne ei kuulu edes samaan kasvisukuun, vaikka voisi luulla, kun on vuokkoja. Eli suomentaja on käyttänyt vapautta tässä, kun on antanut niille tällaiset vuokkosukunimet molemmille. Ne on varmasti vuokon näköisiä molemmat, mutta sitten myöskin, niin kuin sä itsekin näet sen silmällä, jos sä menet katsomaan tuota sinivuokkoa tähän näin, niin tää lehti kuitenkin, jos sä vertaat rinnakkain, niin aivan erinäköinen tällainen leveämpi, vahapintaisempi ja sitten taas tuo valkovuokko, niin hyvin paljon hennompi ja haarottuneempi. Valkovuokkoa aika useasti itse ihmettelen, kun kävelen myöhemmin tuolla mettässä kesällä, niin valkovuokkohan näkyy kauhean paljon, mutta sitten ei enää kukkaan näkyvistä pelkästään tuo lehti. Sitten ihmettelee, mikä toi nuo. Se on valkovuokko, mutta sä et tajua sitä, kun näkyy pelkkä lehti. Mutta kemiaa sen verran, ihan mielenkiintoinen pointti niin molempien kemiassa, vaikka ne kuuluu niin eri kasvisukuun, niin toisaalta niin kun kasvilajien yläpuolella on kasvisuku, kasvisukujen yläpuolella on kasviheimot, nämä kuuluvat kuitenkin samaan kasviheimoon, vaikka eri sukuun. Ja sitä kautta niillä on niin evolutiivinen yhteys tavallaan kohtuu läheisesti toisiinsa. Ja sieltä niin molempiin on periytynyt osittain niin samaa kemiaa. Okay. Eli niillä on yllättäen, mun mielestä niin tavallaan yllättäen, niin sama pääyhdiste nimeltään sikuurihappo. Tässä kohtaa kysyn sitä, että kun sä puhut näiden kasvien yhdisteistä, niin puhutko sä niiden kukkien yhdisteistä vai niiden lehtien vai varsien vai sen koko kasvimassan yhdisteistä? Että mistä kasvin osasta puhutaan vai puhutaanko koko kasvista? No se vähän riippuu aina mistä me puhutaan, mutta kun näiden yhteydessä, niin voidaan sanoa niin kuin molempien osalta, niin sekä lehdet että kukat, niin pääyhdiste on sikurihappo. Okay. Ja sinivuokos vielä korostuneemmin. Eli sinivuokos ei ole kauhean paljon niin kuin muut yhdisteet sillä lailla pistä sieltä silmään, mutta valkovuokos on myöskin erilaisia flavonoidiglykosideja sitten, mitkä pikkasen sitä sikurihappoa siellä varjostaa niin sanotusti, mutta pääyhdistein. Ja tämä sikurihappo on sillä lailla niin kuin aika jännä, me voidaan niin kuin linkittää näitä asioita myöskin niin kuin johonkin konkretiaa, mikä on meillä tuttuja. Niin sikurihapossa niin, on päärunko sellainen hiilihydraatti nimeltä viinihappo. Ja siihen viinihappoon on esteröitynyt kaksi kahvihapporyhmää. Ja nämä kahvihapot on niin kuin totta kai, niin kuin nimikin kertoo, niin ne on myöskin sellaisia fenolisia yhdisteitä, mitä löytyy ihan kahvistakin. Ja kahvissa ne ei ole tässä viinihapossa kiinni, vaan ne on kiinni viinihapossa. Siinä on K edessä, mitä kahvista niin kuin löytyy. Et sillä tavalla, niin kuin jos haluaa muistaa jotakin, että melkein samanlainen yhdiste kuin kahvistakin, mutta ei kuitenkaan. Niin munkin mielestä tuo muistisääntö ei nyt ollut kauhean hyvä. Mutta hei, mutta sikurihappo. Toi on helppo. Kahvipannaa sokeri, jos tykkää, eikö olekin. Ja sikurihappo, niin sillä jos miettii. Mutta se on niinku sellainen yhdiste, mikä niinku molemmista löytyy. Ja sitten kun miettii sitä, että miksi nämä nyt tarvii näitä, niin jos nyt näitä seuraa
kasvukauden aikana, niin itse en ainakaan ole kauhean paljon havainnut niillä niin kuin tavallaan ongelmia kasvinsyöjien suhteen. Okay. Ja tämä sikurihappo nimenomaan on hyvin herkästi hapettuva yhdiste, eli voi aiheuttaa niin kuin sitten hapettavaa stressiä näillä kasvinsyöjille. Ja meidän tutkimusten mukaan niin molemmista lajeista löytyy myöskin niin kuin entsyymejä hyvin runsaasti, jotka sitten pystyy niin kuin tavallaan kiihdyttämään tätä hapettumisprosessia sen jälkeen, kun joku kasvinsyöjä on tavallaan syönyt tämän kasvin osan, ja ne entsyymit ja sikurihappo pääsee toistaiseksi tavallaan tekemisiin, ja sitä kautta sitten hapettuu se sikurihapon kahvihappo-osa ja tulee se hapettava stressi sitten sille. On se sitten hyönteinen tai joku muu. Mutta ei juurikaan näy niin syöntijälkiin näin yleensä, että vaikuttaa siltä, että entsyymi ja sikurihappo toimii hyvin yhteen näiden lajien puolustuksessa. Että se on tuommoinen selkeä piirre. Eli molemmat ovat kehittäneet tämän sikurihapon ja arvaus on, että ensisijaisesti nimenomaan niin kuin omaksi suojakseen. Joo, tai siis ei. Okay. Myöskin tähän sillä tavalla, että molemmissa on tavallaan tämä sikurihappo, mutta tämä on niin kuin sillä lailla tosi jännä juttu, että kun sit mietitään sitä, että mistä muualta sitä sikurihappoa niin kuin löytyy samaa yhdistettä, niin nämä on kuitenkin kukkivia kasveja, eikö se olekin, kun niistä näyttäisi olevan tuollainen kukka. Niin sitten se oikeastaan se kysymys, että mistä nämä niin kuin on tullut, niin jos on tuommoinen kasvi kuin peltokorte tai kortekasvit ylipäänsä niin kuin tuttuja, niin ne kuuluu sitten taas niin kuin sanikkaisiin, joka on niin kuin evolutiivisesti kauhean vanha tällainen niin kuin kasviryhmä, joka on ollut olemassa maapallolla ennen kuin täällä on ollut yhtään puuta tai kukkivaa kasvia. Vasta sen jälkeen on kehittynyt puut ja kukkivat kasvit. Ja sieltä jo tästä peltokorteesta niin löytyy tämä sama yhdiste, sikurihappo. Eli silloin voidaan sanoa, että nämä lajit tavallaan niin kuin ei ole pystynyt kehittämään sitä, vaan se on periytynyt se kyky näille lajeille sieltä jo yli 100 miljoonaa vuoden takaa käytännössä. Et tosi vanha yhdiste, jos sillä lailla ajatellaan evolutiivisesti. Mutta varmaan myös aika tärkeä näille kasveille, kun se on niin kuin tämän kehityksen mukana kulkenut. Ilmeisesti voidaan näin sitä ajatella, ainakin niin kuin sen mukaan, mitä me on itse tutkittu, että kuin se niin kuin tavallaan toimii. Toimii näille lajeille. Ja semmoisen kysymyksen voisi ehkä vielä sulvia kysyä, niin kuin liittyy tavallaan niin kuin tähän, että mikä sun mielestä on kesän ärsyttävin kasvi? Kesän ärsyttävin kasvi? Niin. Kauhean aasinsillan kautta liittyy näihin vuokkoihin. No sit varmaan mun vastaus olisi väärä, eli kerro mikä sun mielestä on se kesän ärsyttävin kasvi. No mun mielestä on voikukka yksi ärsyttävimmistä. Aa, joo, totta. Jos ajattelee sitä, että yrittäisi niinku pitää jotenkin tiiäksään nurmikokunnosta tai muuta, niin se on yksi ärsyttävimmistä. Mutta sitten toisaalta kun miettii sitä, että voikukassakin pääyhdiste on sikurihappo. Jos miettii tällä tavalla, miettii sitä sisäistä kauneutta, mikä kasveilla on, niin voikukka on sisäisesti aivan yhtä kaunis kuin tämä valkovuokko tai sinivuokko. Totta. Siellä on sama kemia tavallaan sitten ja siellä kasvisolussa. Et siinä mielessä vaikka siis risookin tavallaan se voi kuka näkeminen siellä nurmikolla, sitä voidaan miettiä, kun se nyppii pois sieltä juurineen, että niin tekisikö samalla tavalla sinivuokolla, mikä on rauhoitettu, tai valkovuokolla. Että varmaan, jos tuommoisia haluaa niin miettiä, niin siinä on tuommoinen aasinsilta. Eli kukkien tasa-arvoinen kohtelu on myös tärkeää, että ovat sisältä voivat olla kauniimpia kuin ulospäin näyttävätkään. Niin, jos tollain haluaa ajatella. Ja tuossa sikurihaposta ehkä vielä sen verran, se nimihän tulee siitä, että se on löydetty sikuri-nimisestä lajista 1950-luvulla. Ja sitten kun sikuri on tämmöinen vanha viljelykasvi, niin sieltä se nimi sitten tulee, sikurihappo, käytännössä sitten tälle yhdisteelle. Joo. Semmoinen. Toki täällä on paljon muitakin sitten totta kai niin yhdisteitä, että helposti yli 10 000 erilaista. Ja molemmissa on samanlainen kemiallinen monimuotoisuus, että meidän mittareilla, mitä voi tuolla kasvitieteellisellä puutarhalla paremmin katsoa, niin molemmat saa niin 3.5 kemiallisen monimuotoisuuden mittareille ihan kohtuullisen hyvin pärjäävät myöskin. Et sikurihappo tietenkään ei ole ainoa yhdiste, mitä niistä löytyy. Joo, eli niin kuin siinä vertailussa valko- ja sinivuokko on niin kuin samalla viivalla, että sen kemiallisen monimuotoisuuden näkökulmasta. Kyllä, siinä mielessä kyllä. Mikä on mun mielestä niin kuin yllättävää, kun kumminkin kuuluvat tosiaankin eri kasviheimoon. Joo. Niin, anteeksi, kuuluu samaan kasviheimoon, mutta eri kasvisukuun. Näin piti sanomani. Sitä kun itse mietti näitä kevään ensimmäisiä kasveja, niin mietti sitä, että ajattelee, että niitä tarvitaan jotain erityistä sinnikkyyttä, että ne tuolta talven jälkeen niin kuin nousee. Ja jotenkin tuntuu, että sen kaunin kukan kehittäminen ei olisi niin kuin se ensimmäinen sen kasvin elinkelpoisuuden mittari. Mitä sä ajattelet siitä, että tähän
talven jälkiseen karikkeeseen maailmaan nousee tällaisia hentoja pieniä kukkia. Niin, siinä on taustalla varmaan niin kuin näiden kaikkien lajien ominaispiirteet, mistä tietenkään en ymmärrä niin paljon kuin haluaisin, mutta varmaan niillä on sitten taas niin kuin oma pölyttäjäkuntansa, voisi ajatella niin kuin näillä lajeilla, mikä on sitten erilainen varmaankin mitä sitten myöhemmillä lajeilla. Ja varmaan ne on sitten sopeutunut tavallaan niiden pölyttäjiä, jotka tiedätkö, täällä käy näissä kasveissa, niin tavallaan niin kuin niiden tuohon niin kuin elinkiertoon tai ajoitukseen. Et se on hirveän tärkeä ylipäänsä, että kasveilla ja sitten eläimillä niin tämä elinkierron niin kuin ajoitukset osuu kohdilleen. Mm. Ja sitä kauttahan myöskin kasvit toisaalta, jos ne kukkii niin kuin liian aikaisin tai kukkii liian myöhään, niin sitten voi olla omia niin kuin haittavaikutuksia tai hyötyvaikutuksia. Nehän voi sillä tavalla jopa pystyä väistämään niin kuin jotenkin kasvinsyöjien tiedäkö elinkierron niin kuin haitalliset vaikka toukkavaiheet, jotka syö paljon totta kai sitä kasvisolukkoa, niin kukkii vähän myöhemmin, niin silloin se kukista aika usein tulee siemeniäksi tulekin, niin silloin se tavallaan lajin ja yksilöiden jatkuvuus on sitten tavallaan sitä kautta paremmin turvattu. Ja sitten vielä tietty, kato ihan päivänselvä toi, että katsoo tätä lehtoympäristöä täällä, niin eihän täällä niinkö tammet vielä pukkaa yhtään lehtiä yläpuolelle, niin tämä on niinku optimaalinen tilanne tietenkin ottaa tästä tilanteesta kaikki irti, kun valomäärä on niinku maksimaalinen. Maksimaalinen, ei tule mitään varjostavia tekijöitä, eikä karikakerroksessakaan näy tuossa vielä kilpailevia kasveja, ei kato vieressä yhtään. Niin kyllä tässä kahtaa kannattaa varmaan vuokkoja tehdä parhaansa tavallaan suvun jatkamiseen eteen sit. Ja eipä, kun pölyttäjäkin miettii, niin en mä näe tässä mitään niinku kilpailevia kohteita ympärillä oikein. Varmaan ne saa niinku pölyttäjienkin maksimaalisen huomio tässä kohtaa, että tuommoinen vähän niinku monopoliasema sit siinä mielessä selkeä kilpailuetu. Puhuttiin siitä, että ensimmäiseksi kun sä näet kasvin, niin sä näet sen kasvin sellaisena ja sit sä sanoit, että sulla on semmoset kemiasilmälasit, että sit sä poraudut jo siihen seuraavaan kerrokseen, että mitä sieltä kasvin sisältä löytyy. Eli nyt jatkossa kaikki, jotka törmäävät sinivuokkoihin ja valkovuokkoihin, niin näkevät silmissään myös sikurihapon molekyylin. Joo, sillä kannattaa niin ajatella, että sikurihappo tosiaan, niin, niin sehän linkittyy tämmöisiä meidän ihan arkipäiväisiä asioita toisaalta sen kautta, että siellä on se kahvihappo osa, kaksi kappaletta niitä ja samankaltaisia yhdisteitä kuitenkin löytyy myöskin kahvista, mutta siellä on vaan se perus hiilihydraattiosa ja keskellä on erilainen. Eli tässä voi sunnuntaina äitienpäivänä sitten niin kuin osoittaa poikkeuksellista tietoisuuttaan, kun kahvin rinnalla onkin sitten valkovuokkoja tai sinivuokkoja ja sitten voi kertoa tämän yhteyden, että kyllä, mikä löytyy. Kahvikupin äärellä voi briljantteja yksityiskohtia sitten kertoa muillekin. Näin on, kyllä, hienon näköisiä kaiken kaikkiaan. Ja valkuvuokkoa he voi äitille kertoa, sinivuokkoa välttämättä ei. Et se olisi sitten hyvä jättää siihen rauhaa kasvamaan. Joo, ja kyllä nyt erityisesti tästä niin kuin karikkeen keskellä on kyllä semmoinen aikamoinen elinvoimaisuuden merkki, kun noi kukat sieltä nousee. Kyllä, ja siinä pölyttäjä parhaillaan just käykin. Vieraili molemmissa vuokossa. Useampi eri laji. No niin, matka jatkuu täällä Ruissalossa ja seuraavaksi törmäämme näinä sinikeltaisina aikoina keltaiseen kukkaan, joka on tietenkin leskenlehti. Leskenlehti on mun mielestä ehkä semmoinen niin kuin kevään ensimmäinen kukka, joka tulee mieleen, jos pitäisi sanoa, että mikä tulee keväästä mieleen. Sinivuoko ja valkovuokon nimelle keksii helposti selityksen, mutta mistä tulee nimi leskenlehti? Joo. Sä oot ihan oikeesti tommonen, mitä kaikki varmaan niinku hakee tavallaan niinku ensimmäiseksi keltaista. Sitä myöskin löytyy vähän ehkä helpommin kuin noita vuokkoja. Itse en tykkää tosta ihan niin paljon, mutta mä kerron sulle kaksi tarinaa. Toinen on tosi ja toinen on vaihtoehtoinen. Selvä. Saat itse päättää, kumpi on parempi, mutta ymmärtääkseni toi leskenlehden nimi tulee, niinku, tämä suomen kielen nimi tulee siitä, että mehän kaikki niinku nähdään niinku tosakin, niin noillahan on toi kukka, mikä me niinku nähdään, mutta näetkö sä lehteä missään? Tässä kohtaa. Mun täytyy sanoa, että kun mä valmistauduin tähän, niin mä mietin, että onko leskenlehdellä lehdet. Niin, mutta nyt sä voit kertoa ja näyttää. Voin kertoa, mutta en voi näyttää valitettavasti. Voin kertoa, että on lehti. Ja voin kertoa myöskin, että sitten kun se lehden tavallaan näkee myöhemmin kesällä, niin sitten monet ihmettelee, että mikäs toi nyt taas on. Vähän niin kuin vuokoillakin, että miettii, että mikä toi nyt on, kun ei näyttä kukkaa. Eli siinä käy sillä lailla, että nimi tulee siitä, että leski, että toi lehti jää tavallaan leskeksi, kato toi kukka ehtii kuihtumaan
ennen kuin lehti pukkaa tuolta maasta esiin. Aha. Eli sillä tavalla, kun vuokon oli molemmat tavalla, tiedätkö, avioparit olisi onnellisen lehti ja kukka molemmat, niin täällä tiedätkö, kukka ehtii kuihtumaan ja lehti jää leskäs, kun kukka kuolee pois. Et ne ei ole niin samaa aikaa. Et sen takia sä et niin yleensä näe kumpaa molempiin niin samaan aikaisesti. Lehteä ja kukkaa lesken lehdet. Et se on se lesken lehti, niin kuin sillä lailla tarina virallisesti. Sitten kemistin vaihtoehtoinen totuus on sellainen, että nämähän on myöskin niin myrkyllisiä ja niistä löytyy alkaloideja, mitkä on tämmöisiä luonnonemäksiä, emäsaineet, perinteisesti aika tämmöisiä jopa keskushermostoon vaikuttavia, mutta tässä on pyrrolitsidiini alkaloideja tässä lajissa, aika monia erilaisia, osa niistä on niin semmoiset, että ne vaurioittaa maksaa, jos sitä liikaa tällaista lajia nauttii, että sillä on niin myrkyllisiä. Ja jos ajatellaan sitä sitten myrkyllisyyden kautta, niin totta kai, jos tuosta nyt rouva tuota lajia syö, niin saattaa herra jäädä leskeksi tai toisinpäin. Että jos tällä lailla aika usein itse haen niin kuin, tai kemian kautta näitä selityksiä. Monesti se löytyy kyllä. Lajien nimistä löytyy joku rohto-sana tai sellainen käärmeen piston yrtti tai joku muu saattaa kertoa siitä niin kuin sit myrkyllisyydestä. Onko näitä leskelehden näitä myrkyllisyys tai voiko niitä joltain kantilta ajatella myös niin kuin lääkinnällisiä ominaisuuksia jotenkin hyödynnetty? Joo, no paljon niin kuin näistä puhutaan, näistä lajeista ja niiden alkaloideista, että ne voisi olla niin kuin tämmöisiä yskää, keuhkoputken tulehduksia, tämmöisiä mahdollisia ehkä käyttökelpoisia. En lähde niiden lääketieteellistä perustetta niin kuin arvioimaan, kuinka paljon siinä on sitten totta ja tavallaan kansantarua, mutta on käytetty tavallaan niin tämmöisiin tarkoituksiin. Ja totta kai sitten se myrkyllisyys tulee määrästä tiettyä, että jos tätä kerran on käytetty niin aikoina ihan oikeasti tämmöisiin vaivoihin, niin varmaan se niin ei ole akuutisti toksinen, mutta totta kai jos sitten enemmän nauttii, niin määrästähän myrkkyä aina tunnetaan. Joo, muinainen niin. Paracelsus sen sanoi, niin, että se kyllä. On se tosiaankin. Kaikki on myrkyllistä, kun sitä riittävästi kyllä, nauttii. Kyllä, kaikkeen kuolee, kun riittävästi nauttii. Mutta ei kannata niinku kokeilemaan välttämättä lähteä. Mutta jos tietää ton lajin latinankielisen nimen, tussilago, niin aika usein näistä latinankielisistä nimistä niin pystyy jollain tavalla muistamaan myöskin pääyhdisteiden nimiä. Ja yksi näistä alkaloideista on tussilagiini, joka tulee tussilago-nimestä tietenkin. Ja sitä kautta taas voi sitten ehkä muistaa kotiviemisinä sitten leskelehde, alkaloidi, tussilagiini. Muistanko oikein, että alkaloidit on yhdisteet, jos on typpeä? Ja muistanko edelleen oikein, että typpiyhdisteiden tuottaminen on aika kallista sille kasville? Että jostain syystä leskenlehti kokee, että tämä alkaloidin tuottaminen on tärkeää ja tarpeellista. Niin, sillä se on, että kallista on vähän millä se määrittää, että mikä nyt mitäkin maksaa, mutta sillä se varmaan niin ajatellaan kalliiksi, kun nähdään niin tulee aminohapoista sit biosynteettisesti johdetaan nuo alkaloidit. Ja totta kai kasvi tarvii niin aminohappoja, niin kuin mekin tarvitaan aminohappoja ihan normaalia kasvua plus sit proteiinien valmistamiseen. Niin sillä tavalla niin ehkä kalliimpaa kuin hiiltä saa suoraan taivaalta. Hiilidioksidimuodossa, mutta typpeä ei sitten saakaan, niin sillä ehkä se typpi on vähän kalliimpaa sitten kasveille. Että siinä on se hyvä puoli toki on, että sitten kun sitä investoidaan noihin alkaloideihin tai typpeen, niin ne on tyypillisesti ne alkaloidit kuitenkin sitten tosiaan niin paljon myrkyllisempiä kuin semmoiset yhdisteet, missä typpeä ei ole. Hmm. Eli ei tarvitse niin paljon tavallaan sitten kuitenkaan investoida. Että se tulee pienemmistä määristä se potentiaalinen niin haittavaikutus sitten vaikka kasvinsyöjiin. Nämä ovat niin tehokkaampia nämä typpejä sisältävät yhdisteet sitä kautta. Jos yritetään etsiä jotain yhteyttä näiden kevään ensimmäisten kukkien välille, eli noiden äsken nähtyjen sinni- ja valkovuokkojen ja sitten leskenlehden, niin onko jotakin, mikä kemiallisesti yhdistää näitä sinnikkäitä kevään pioneereja? Joo, on itse asiassa. Joo. Äsken oli sikurihappo tuolla niin näistä ei löydy sikurihappoa, mutta hyvin lähellä oleva yhdiste. Eli äsken tuossa sikurihapossa niin oli se viinihappo, oli se hiilihydraatti, missä oli kaksi kertaa sitten kiinni kahvihappoja, niin täältä löytyy tosiaan hiilihydraattirunkona viinihappo, missä on ne samat kaksi kahvihapporyhmää kiinni. Eli periaatteessa niin hyvin samanlainen
samanlainen niin kuin rakenteelta, mutta hiilihydraattirunko erilainen. Ja sillä lailla nyt voidaan, äsken puhuttiin kahvista pikkasen, mutta nyt voidaan niin kuin oikeasti puhua kasvista, koska täällä niin toi, se on siis dikahve, viinihappo, hankalalta nimeltään sitten se yhdiste, mistä puhutaan, mutta sitä löytyy kahvista oikeasti, tätä yhdistettä, kun taas sikurihappo ei löytynyt oikeasti. Ja se on sillä lailla myöskin kahviin linkitettävä sit yhdiste, mitä leskelehdestäkin löytyy. Ja samalla tavalla itse asiassa, kun näitäkin lajeja on tutkittu sekä lehteä että kukkaa, niin vähän niin kuin äsken tuossa oli tuo sikurihappo, oli noilla vuokoilla, niin sama se on näillä, että näistäkin löytyy hyvä enzymaattinen aktiivisuus sekä kukista että lehdistä, että ne pystyy hapettamaan sitten tätä vastaavaa kahvihappojohdannaista, jota kautta se toimii sitten tämän lajin puolustusyhdisteenä, toki sitten sen niiden alkaloidien lisäksi, mutta kun taas vuokoisia alkaloidia löytynyt, niin tämä on niin kuin sillä lailla omalla tavallaan monipuolisempi, jos halutaan ajatella yhdistekirjoltaan. Joo, mutta näköjään nämä kevään ensimmäiset tulijat sitten ainakin osittain panostaa just näihin puolustusvoimiinsa, jotta ne sitten pärjäävät tässä kehittyvässä luonnossa ja alkukevään hetkissä. Kyllä, ja äsken kysyin yhden kysymyksen, kysyn taas yhden kysymyksen. Arvaas, mikä on ärsyttävin kasvi, mistä löytyy tämä sama kahvihappojohdannainen, mitä tästä leskelehdestä? No on tosi helppoja nämä sun ärsyttävät kysymykset, ja musta tuntuu, että mulla voi olla ainoastaan vääriä vastauksia. Ei, mutta heitä jotain. No en pysty. Ei sulla ole mitään ärsyttäviä kasveja, se on niin hyvä piirre, eikö olekin? Totta, kaikki mä oon semmoinen luonnonlapsi, kaikki käy. Joo, en mä tiedä, pujo, eikö se ole pujo jonkun mielestä, se aiheuttaa aika paljon allergisia oireita, että pujo ehkä sen mielestä jonkun mielestä, että pujosta löytyy sama juttu, että tätä dikahve oli viinihappoa, mutta kukaan ei varmaan lähde pujossa tekemään kuitenkaan kahvin korviketta, vaikka siinä on samoin yhdisteet. Ja itse asiassa muuten nyt tuli mieleen toi sikuri ja sitten toi voi kuka juuri, niin nehän on ollut ennen noita kahvin korvikkeita, eikö se olekin? Joo. Mitä äsken puhuttiin noiden vuokkojen yhteydessä, niin vaikka ei sieltä löytynytkään tavallaan tätä samaa yhdistettä, mitä näistä löytyy, mikä oikeasti kahvistakin löytyy. Mutta siitä huolimatta löydetään niin kuin kauhean paljon tämmöisiä kahvilinkityksiä tänään näköjään. No kyllähän suomalaisen luonnon kevät pitääkin liittyä kahviin, koska se liittyy myös tähän suomalaiseen mentaliteettiin. Kuulostaa kyllä ihan loogiselta. Kyllähän tämä piristää, eikö vaan? No kävel täällä näin luonnossa ja katsella kauniit kukkasi. Sä nostit JP tähän kevätlajien listalle tuomen. Ja mun täytyy myöntää, että tuomi on mulle tosi vieras laji. Joo. Kerro vähän jotain perusteita tuomesta. Miten Tavis tunnistaa tuomen? Nonni, jos sä tuut tänne liikkumaan tänne mettään tällä keväällä, mitä sun kannattaisi tietenkin tehdä kerran pari viikossa, kun se on sulle ihan hyväksi, niin tuut tällä keväällä, kun mikään ei ole vielä, täällä on valkuvuokkoi, sinivuokkoi, vaikka leskelehtiin, niin ensimmäinen käytännössä noi lehtipuu, mikä sitten puhkee kukkaa, melkeinpä aina on tuomi. Se on niiden ensimmäistä joukossa. Ja totta kai sitten myöhemmin, kun se tekee niitä kauniita tuomen kukkia, sitten se on niin valtava hieno ja niin tavallaan helppo sitä kautta niin tunnistaa. Mutta käytännössä keväällä niin ensimmäinen, mikä lehteä pukkaa lehtipuista tyypillisesti, niin on kumminkin niin tuomi. Eli sillain kevään kasveista, kun nyt mennään puitte maailmaan, ettei pelkästään noihin kukkasia katella. Mitäs muita? Tässä kun juteltiin vähän etukäteen, niin sanoit, että tuomella on myös sukulaisia, jotka tässä keväällä tulevat meidän näkyviksi. Tuossa nyt varmaan nämä kirsikat on sellaisia, mitkä monet kokee sellaisena niin kuin kevätlajina myöskin, niin tuomella ja kirsikalla on jotain sukulaisuutta. Joo, olemassa. Kyllä aivan, että se on toinen, mitä totta kai niin kuin kaupunkilaiset, jos ei jaksa tulla mihinkään mettään kävelemään, niin nythän kaikki kaupungit, no Turusta ja Raisiosta ainakin löytyy ja varmaan muistakin, niin hyvin paljon istutettuja kirsikoita, mitkä on keväällä. Totta kai niin kuin valtava kauniit, eikö olekin aika lyhkäinen kukinta-aika toki, mutta kun tämä nyt on toi Prunus padus, eli Prunus sukunen, tämä tuomi, niin kirsikat kuuluu sama kasvisuku. Eli sitä kautta sillä lailla loogista, että tämäkin kevääaikaisia lajeja, vähän niin kuin kirsikatkin, että sillä lailla, jos haluaa taas niin kuin linkittää niitä kauniit kukkivia kirsikoita kaupungeissa, niin kaunista kukkivaa tuomeen, niin siinä on se aasinsilta tavallaan niin kuin
mikä sitten tulee kasvibiologiasta ja evoluutiosta, kuuluvat samaan sukuun. Yhdistääkö näitä aikaisia kevään puita nyt sitten myös kemia? Joo, jollakin asteikolla kyllä. Et nyt on, äsken me nähtiin toi leskelehti ja siinä oli tavallaan se kahvistakin tuttu yhdiste. Oli keskellä se kviinihappo ja kaksi kappaletta kahvihappoja siinä kiinni. Niin tässä on sama yhdiste, mutta yksi kahvihappo vaan vähemmän. Eli puhutaan klorogeenihappo-nimisestä yhdisteestä ja sekin löytyy kahvista. Se sama yhdiste, mitä tästä tuomesta löytyy. Ja täytyy siitä yhdisteestä sanoa vielä sen verran, että me tiedetään siitä sellainen juttu, että sitä löytyy noista kukista paljon enemmän, mitä nyt vaan niin näkee, tuohon tulee kukkiin vähän, mutta ei vielä näy, tuohon tulee kukkiin myöhemmin, niin noissa kukissa on parempi enzymaattinen aktiivisuus, mitä noissa lehdissä. Eli lehdet ei pysty aivan yhtä hyvin nyt tämän klorogeenihapon avulla puolustautumaan, mitä noi kukat pystyy. Eli se enzymiapu tavallaan puuttuu täältä lajilta vähän, nyt rupeaa oikein kunnolla tuulemaan, mikä kuuluu kevääseen. Niin sä tiedät varmaan, että ehkä tuomi maistuu aika monilla kasvinsyöjillä. Tuomenkehrä ja koi varmaan ehkä tutuin niin tällaisista, niin voidaan niin aasinsillan kautta kuvitella, että se johtuu osittain tavallaan näiden niin lehtien myöskin niin enzymaattisen aktiivisuuden puutossa, että siellä on tavallaan se yhdiste kyllä, mikä olisi niin aktiivinen hapettaja näitä hyönteisiä vastaan, mutta sitten toisaalta se enzymiaktiivisuus, että se on korkeampi, että se aktivoituisi. Tämmöinen niin taustatarina taas niin tuomen kemiallisesta puolustuksesta. Ja niin siis se kysymys, mikä sulla oli noista kirsikoista, tässä oli nyt se klorogeenihappo, missä on kviinihappo plus kahvihappo, niin kirsikoista löytyy nyt sitten glukoosipohjaisen sama. Että sulla on glukoosi nysyä keskellä, ei olekaan kviinihappo tai viinihappo, niin kuin oli tuolla vuokoissa. Nyt on glukoosi, eli ihan tavallinen sokeri. Ja siinä on kiinni se kahvihappo. Joku älypää voisi sanoa, että kun on glukoosiskiin kahvihappo, niin se on vähän niin kuin sikurihappo, kun se on niin kuin sokerihappo. Mutta ei se ole. Se on sitten taas ihan eri yhdiste. Mutta sillai kirsikas on niin hyvin samanlainen sukulaisyhdiste, mutta ei täsmälleen sama yhdistettä kuin tuomessa kuitenkaan. Se on kyllä tässä, kun sielunsa silmin näkee näitä kaikki erilaisia tässä nyt mainittua sikurihappoa ja klorogeenihappoa ja näitä muita kahvikviiniä, viinihappoja, niin se on kyllä jännittävää, että miten niin kuin ne pienet erot niissä molekyyleissä sit ilmenee näissä kasveissa ja miksi ne siellä on. Mutta siihen on varmaan jotain luonnollisia selityksiä. Todennäköisesti näin on ja kaikki sieltä evoluutiosta johtaa juonensa ja tosi hauska mun mielestä niin se yhdistävä tekijä kuitenkin, että tavalliseen arkeen kun miettii, niin kahviin kaikki liittyy. Nämä yhdisteet, mitä toistaiseksi niin nähty tavalla tai toisella kuitenkin. Joo, tämä näköinen. Koht paljon komeampi, kun lähtee kukkimaan kuulla. Joo, mutta ihan kauniisti jo vihertää tässä alkukeväässä. Tai eikö nyt pitäisi olla jo jotenkin niin myöhäisempi kevät? Onko kevät tänä vuonna myöhemmässä? Nyt kun sä täällä luonnossa paljon liikut ja vertailet sitä, että milloin alkaa vihertää, niin joo, onko tämä vuosi nyt jotenkin poikkeuksellinen? En pysty sanomaan mitään aikasarjojen perusteella, nyt semmoisia keskiarvoja, mutta totta kai tämä nyt keskimäärin on myöhässä, kun miettii mitä viime aikoina on ollut. Eli ihan selkeästi niin vaikuttaa siltä, että kevät on totta kai niin jonkun verran aikaisempi myöhässä. Monesti on tullut viikko tolkulla aikaisemmin tavallaan nämäkin. Nämäkin sitten, eihän täällä ole tammessa vielä niin edes silmut lähtenyt, kato tässä on tamminäkkö, niin eihän tässä ole yhtään vielä silmut edes lähtenyt turpoamaan kunnolle, että ollaan vielä odottavalla kannalla. Mutta sanoit sitä, että pari kertaa viikossa olisi hyvä käydä ihastelemassa tätä, että miten kevät etenee. No vähintään. Niin nyt on viimeistään hyvä aika aloittaa, että nyt on jo nämä muutamat kukat nähty ja tuomi tässä alkaa vihertää ja varmaan lähes joka päivä tapahtuu jotain edistystä tässä kevään tulossa. Kyllä, jos tuntuu kaupungilla siis siltä, että on pikkasen niin myöhässä, niin kannattaa tulla tänne merenrannalla, niin kuin johonkin saaristoon vaikka lähtee. Ruissalo on sillä hyvä paikka, kun meri lähellä, tai pikkasen myöhässä, meri pikkasen viilentää, niin tämä on sellainen viikko puolitoista myöhässä, mitä niin taas kaupungin keskustassa ehkä mitä näkee. Niin jos keskustassa on vähän niin myöhässä, niin tulee tänne, niin täällä on pikkasen niin enemmän aikaa sillä tavalla, tai sitten lähtee saaristoon, niin ollaan vielä niin kuin, tai sitten lähtee Pohjois-Suomeen tietenkin. Mutta sillä lailla ihan niin 10 kilometrin säteelläkin pääsee niin ajassa tavallaan, ajassa sillä lailla hiukan taaksepäin siirtymään pari viikkoa.
Toi oli hyvä vinkki, että jos tässä hektisessä elämässä pelkää, että nyt mä missasin jotain, niin sitten ehkä kun vähän siirtää sijaintia, niin pääseekin vielä nauttimaan tästä kevään puhkeamisesta. Kyllä. Hyvä, mutta jätetään me Tuomi tähän kasvattelemaan lehtiään ja kukkiaan. Ja... Joo, jätetään se odottaa Tuomen kehrää ja koita. Totta. Katsotaan kuinka paljon tulee. Seuraavaksi siirrytään Tuomien luota tänne ihaniin koivikoihin. Silloin kun mä tein aikanaan väitöskirjaa, niin kevään odotus oli yhtä kuin silmujen puhkeamisen odotus, koska silloin piti päästä käsiksi heti niihin ensimmäisiin yhdisteisiin, joita koivut tuottaa, kun silmut puhkeaa. Siinä näkyy jo vähän silmuja. Miksi ne silmujen yhdisteet on niin erityisiä? Ne on tässä katoa, niin kuin koivollakin, niin se on ihan toi ensimmäinen kemiallinen puolustus, mitä tavallaan niillä on keväällä. Ensimmäinen kemiallinen puolustus, mitä niillä on niitä kasvinsyöjiä vastaan, niin tavallaan tähän silmun pintaan eritetään. Ja jos sä yhtään seuraat luontoa keväällä ja kesällä, niin alkukesästähän niin kaikenlaiset hyönteiset kasvinsyöt on niin aivan maksimissaan niin niiden esiintyminen. Eli kyllä nyt keväällä pitää myöskin iskeä kemiallinen puolustus kehiin niin paljon kuin pystyy. Ja hieskoivu on siinä niin aivan täydellinen, koska se on niin aika poikkeuksellinenkin suomalaisen tavallaan lehtipuulajina, että jos sä niin kokeiletkin näitä silmunpintoja, niin kuin sä nyt tietenkin tiedät, mutta kuka tahansa voi kokeilla näitä, niin näähän on tämmöisiä, nyt ei aivan niin kuin vähän kylmä, mutta ne on aika sellaisia myöskin tahmeita, rasvaliukoisia yhdisteitä tuossa tahmeskerroksessa. Ja ne itse asiassa löytyy muuten talvellakin tuolta sitten jo silmuista, samat yhdisteet, mutta silloinhan niillä ei ole mitään merkitystä mihinkään puolustukseen. Ne vaan odottaa siellä, että kevät tulee sitten käytännössä ja niitä tarvitaan. Totta kai myöskin toi UV-säteily niin keväällä on voimakkaimmillaan ja kun nämä yhdistet on kuitenkin flavonoideja, jotka niin pystyy UVB-säteilyä absorboimaan ylimäärin, niin sitä kautta suojaamaan myöskin kasvisolukkoa UVB-säteilyltä. Ainakin kaksi tärkeää funktio näillä yhdisteillä keväällä. Sehän on varmaan näiden monien fenolisten yhdisteiden yksi ominaisuus, juuri se kyky suojata siltä UV-säteilyltä, kun se liittyy siihen niiden rakenteisiin. Tässä on tosiaan hieskoivun silmuja edessä. Mites rauduskoivun silmut? Kemiallisesti ei ollenkaan niin mielenkiintoisia, sillä ei voi heti suoraan sanoa, mutta jos ei niin näitä koivuja tunne, kun ei välttämättä ole kauhean helppo niitä niin sillä tunnistaa, niin rauduskoivustahan löytyy silmut paljon aikaisemmin keväällä. Et jos nyt olisi, niin rauduskoivu tuntuu vähän kauempana, mutta jos kotipihallakin vaikka on kaksi koivua, toinen tulee paljon aikaisemmin silmuun kuin toinen lehtee pukkaamaan, niin yleensä se on rauduskoivu, mikä pukkaa niin aikaisemmin. Ja tämä tulee yleensä jonkun verran päiviä tai viikon verran myöhempää tämä hieskoivu. Yhdiste perheeseen kuuluvia yhdisteet eli flavonoideja löytyy rauduskoivusta, mutta paljon vähemmän. Et yli 5 kertaa niin vähemmän mitä hieskoivusta ja pikkasen kuitenkin niin kuin erilaisia rakenteita. Eli ei ole aivan niin tehokas kemiallisessa puolustuksessa tai sitten UVP-säteilyn suojana rauduskoivusilmoilla tai lehdille, kun totta kai ne siis myöskin lehdissä sitten. Että lehtien pinnallahan sitten, jos näitä kauhean läheltä pääsisi katsomaan, niin siinä on semmoisia rauhasmaisia trikomeita, jotka erittää sitten tuohon pintaan näitä rasvaliukoisia yhdisteitä. Ja sitten nämä rauhaset sieltä tavallaan kesämittaa niiden aktiivisuus heikkenee ja sitten kuolee pois. Ja sitä kautta niitä yhdisteitä ei enää syksyllä juurikaan löydy näistä lehdistä. Eli sitten kun suomalainen menee saunaan tuossa juhannuksen, niin silloin vielä löylyveteen hyvin siirtyy näitä samoja flavonoideja ja plus muitakin tuoksuvampia yhdisteitä, mitkä sitten antaa se aromen, mitä me tuo savusaunassa tai muualla sitten tuoksutellaan. Mutta sen takia nimenomaan kannattaa hieskoivusta tehdä sit ne osat, niin itseensä hakkaa saunassa ja saa paremman yhdistekylvy. Rauduskoivu on paljon heikompi siinä mielessä. Sehän oli se, mitä multa silloin aikanaan kysyttiin, kun väitöskirja julkaistiin, niin lehdistö otti yhteyttä ja kysymys oli, kummasta tulee parempi vihta, se on tärkeä hies kysymys. Vai rauduskoivusta? Se on tärkeä. Se on nyt sitten tieteellisesti perusteltu, että kumpi on siihen tarkoitukseen parempi. Monet saattaa ehkä muistaa aikanaan ja ihan niin kuin myöhemminkin tapahtuneet näitä Lapin tunturikoivujen tuhoja. Siellä niin kuin ne tunturimittarin toukat käyvät koivuihin ahnaasti käsiksi. Onko täällä Etelä-Suomessa, onko näillä puolustusyhdisteillä tarve, mitä nämä silmut kehittää?
että onko täällä niinku niitä hyönteisten toukkia, jotka himoitsevat eteläsuomalaisten koivujen silmuja? On toki. Et ihan niinku samoin niinku tunturimittari on ollut tämmöinen perinteinen ja nyt tulee näitä muita sitten pikkuhiljaa. Ehkä muuttuukin nämä hyönteiskannat, että hallamittari ja muita sitten tunturimittarin sukulaisia pikkuhiljaa rupeaa olemaan jopa häiritsemismäärin enemmän mitä ehkä tunturimittaria, mutta samoin lajeja löytyy täältäkin ja kyllä täällä ihan niinku vuosien välillä on eroja, mutta välillä täällä ihan Ruissalossakin niin ongelmia näillä koivuilla. Mutta täytyy sanoa sillä lailla, että niin kuin ehkä muistat omissakin tutkimuksista, niin se mun mielestä mikä meillä oli silloin se mielenkiintoinen havainto oli se, että täällä etelässä nämä hieskoivut niin, tekee niin suuria määriä näitä yhdisteitä, että osoitettiin silloin, että niistä oikeasti haittaa jopa tappava vaikutus toukille, kun taas sitten Lapissa tunturikoivut ei pystynyt tekemään semmoisia määriä, jotka olisi ollut niin tappavia tavallaan vaikutukseltaan. Se oli niin kuin sellainen selkeä havainto, eli silloin niin kuin hieskoivu ero tunturikoivusta kuitenkin siinä määrin näiden yhdisteiden tuotantokyvys. Mikä on sillä jännää, kun miettii sitä sitten taas niin kuin tunturikoivu, niin sehän on niin kuin se on hieskoivu ja vaivaiskoivu, risteymä. Se ei ole niin kuin laji sinällään, vaan se on risteytys. Niin, se on vaivaiskoivulta saanut niin kuin vähän vaivaisemman kyvyn tuottaa flavonoideja tuohon pinnalle. Ja, sitä kautta se varmaan kärsii pikkasen enemmän pohjoisessa sitten myöskin hyönteistuhoista. Yksi selitys muiden joukossa. Totta kai monia muitakin on taustalla. Niin, jotenkin ajattelisi ehkä siellä myös ne kasvupaikat on haastavampia kuin täällä. Jos muistan oikein, niin se tunturikoivujen flavonoidikoostumus oli hyvin samanlainen kuin hieskoivun. Että se, se, että kuinka paljon se on sukua niin vaivaiskoivulle ja kuinka paljon hieskoivulle, niin se oli enemmän ehkä sinne hieskoivun suuntaan, kun katsoi sitä yhdistekoostumusta. Et silloin vähän sitä jo tutkittiinkin just tätä eri lajien erottamista näiden yhdisteiden perusteella, siitä jo vähän niin kuin mainitsitkin, mutta se on siis yksi, mihin voidaan kemiaa käyttää erottamaan erilaisia koivulajeja toisistaan. Kemotaksonomia, että kuin kemia avulla niin kuin lajit tavallaan niin kuin ero toisistaan. Jos se silmää pystyy näkemään, kun sehän on aika pirun vaikea nähdä silmällä ainakin niin kuin itse aikoinaan. Ja tein oma väitöskirjaa, niin en tuntenut hyvä, kun tunsin, mikä on hieskoivu ja rauduskoivu. Sitten mulla oli vielä niin kuin hyvä tarina, mikä jäänyt mieleen, mutta toi vaivaiskoivu. Mä en tajunnut siitäkään niin kuin yhtään mitään. Ja silloin toi biologialaitokselta Nurme Jorman kanssa, kenttämestarin kanssa käytiin hakemassa, sit, kun täytyy kemistillä näyttää, millainen vaivaiskoivu. Mentiin tuonne johonkin Ruskon suolle kävelemään ja mä kattelen ympärilleni ja mä näen laitoin vaivaisia mäntyjä kasvaa siellä. Ja Jorma sanoi, että perillä ollaan, että tässä on vaivais. Mä tein joo, kun ne on mäntyjä. Eikö sä nyt mäntyjä tunne? Mä katon jalkoihin poika. Mä ajattelin, mitä hitto, täällä on vaivaiskoivu. Ne oli tosi pieniä. Se on niinku semmosia, tiiäksä, varpuja. Joo. Mä hain jotain puuta, mutta siellä ne meni luikerteli pitki poiki suon pintaa. Mutta semmos se on. Ei kaikkea voi tietää. Nyt mä en tiedä. Joo. Kantapään kautta opittua. Et koivujakin on hyvin monenlaisia ja ne ilmentyy erinäköisinä. Enemmän puumaisina ja enemmän varpumaisina. Kyllä. Ja tiiäksä, millään saadaan tästä näin hieskoivusta aasinsilta noihin aikaisempiin lajeihin, mitä äsken katsottiin. Mikä voisi kemia se on semmoinen aasinsilta? Aika paljon puhuttiin niistä tietynlaisista yhdisteistä. Hyvää johdattelua ja nyt mä kerrankin ehkä tiedän vastauksen. Eli mun vastaus tähän olisi ehkä se klorogeenihappo. Sen verran muistan sieltä myös siitä lehden sisäkemiasta, että sieltä taisi löytyä sitä klorogeenihappoa. Kyllä nimenomaan, eli tuohon pinnalla sitä ei tuoteta. Sitä ei noista rauhaisesti erity, mutta lehden sisältä solukosta, niin klorogeenihappo kyllä. Eli taas se sama mitä kahvistakin löytyy, eli yksi kahvihappo kiinni, viinihappo, rungos. Sillain, niin kuin ajatellaan, niin sama yhdiste, mikä äsken löytyi Tuomesta. Täsmälleen sama löytyy sitten tästä näin hieskoivustakin. Näin on. Joo, kun tosiaan tuossa mietti sitä, että mikä yhdistää näitä kaikkia keväänlajeja ja nyt sitten löydettiin linkki sieltä kukista puihin ja toisesta puusta seuraavaan puuhun. Eli tosiaan näillä kahvihappojohdannaisilla on aika keskeinen rooli tässä kevään kemiassa. Joo, se on tuommoinen niin kuin hyvä
jollakin tavalla hyvä konkretisoida ehkä näitäkin asioita. Tuossa niin jää ehkä tuommoinen asia saattaa niin jäädä mieleen. Sitten jää niin sekin ehkä mieleen, että osa lajeistahan oli niin noin vuokotkin niin keskimäärin keskenään niin samankaltaisia kemialta, eikö se ollutkin. Sitten taas toisaalta niin oli kovasti erilaisia, vähäsen erilaisia, että se kahvihappo-osa oli sama, mutta kuitenkin se, missä se kahvihappo oli kiinni, oli erilainen, mitä sitten täällä Leskelehdellä ja Tuomel ja Koivulla. Lajeissa on samankaltaisuuksia, mutta sitten ne on myöskin niin erilaisia. Ja sieltä tulee tavallaan se kemiallisen monimuotoisuuden niin ilmentymä sitten sitä kautta, sen erilaisuuden kautta. Ja se on se, mihin voi sit paremmin tutustua tuo kasvitieteellisellä puutarhalla, vaikka meidän noiden kemiamittarien kautta, siihen kemialliseen monimuotoisuuteen. Plus sitten noiden lajivideoiden kautta, mitä muutenkin sitten lajeista on niin tehty, niin, se on sellainen rikkaus, mitä nämä lajit tavallaan tämän tuottaa. Tässä joutuu yksinkertaistamaan, puhutaan muutamasta yhdisteestä. Sieltä tosiaan löytyy se 10 000 per laji ja vähän kaupan päälle, niin monimuotoisuus aika hurja. Joo, kyllähän tässä nyt alkaa ihan uusin silmin katselemaan näitä kaikkia, että tosiaan tähän tulee tämä kemiallinen kerros nyt päälle ja kahvikupit vaan vilisee silmissä nyt, kun katselee ympärille näitä kaikki kevään kasveja. Joo, se on just näin, ehkä ne kuitenkaan kannat, kyllähän näistä kaikki, ehkä leskelehti ainoa näistä, mikä niinku semmoinen, että ei kannata niinku lähteä tekemään mitään omia keitoksia välttämättä, mutta vaan nämä niinku muuta kaikki sillä turvallisia tietysti, mutta piristävät näin silmää ainakin. Sitten jos sillä lailla toi kiinnostaa niin kevään kemiä niin ylipäänsä ja jos koululaisiakin sattuu kiinnostamaan tämmöinen aspekti, niin kannattaa myöskin niin tietää se, että me on kehitetty niin tähän kevään kemiaan niin tämmöisiä yläkoululaisille ja lukiolaisille sopivia harjoitustöitä. Okay. Eli niiden avulla voidaan niin yhdistää tämmöistä niin luonnosliikkumista ja biologiaa ja kemiaa ja kasvien tunnistamista ja ylipäänsä niin luonnontieteellistä havainnointia. Ja voidaan viedä näitä silmoja sitten sen koululuokkaan ja katsotaan niin kuin meidän kehittämällä yksinkertaisella menetelmällä sitä, että voidaanko arvioida, että onko niin kuin hieskoivu vai mikä on tavallaan kysymyksessä. Ja sitten voi tulla meidän labraaton Turun yliopiston kemialaitokselle, niin oikeasti katsotaan sitten vähän hienommilla kemiallisilla mittausmenetelmillä, että mitä lajeja ne sitten niin oikeasti oli. Niin sitä kautta voi saada semmoisen kipinä myöskin sitten kemiallisia analytiikkaa tämän niin kuin kevään kasvien, tai sitten myöskin niin syksyn kasvien. Sitten meillä löytyy syksyn kasveja sama homma. Syksyllähän kasvit on kiinnostavia sitten taas niin eri syistä, kun tulee väriloistoa punaista sun muuta ruskan kautta. Semmoisia, johon tässä nyt kaikenlaista, mitä kannattaa seurata. Me yritän nyt tarjota niin kaikenlaisia pieniä tämmöisiä luonnollisen kemian annoksia, sanotaan sillä lailla, että meillä nyt rupeaa tulemaan sit näistä kevään kasveistakin niin noita kasvilajivideoita. Ja yritetään nostaa tämmöisiä esimerkkejä esiin ja saa katsoa, mutta ei ole pakko. Joo, ja onhan nämä tämmöiset luonnolliset linkit ja siihen niin kuin ympäristöön, mitä sä voit havainnoida, niin niitä kynnyksiä madallettavaksi, että sitten ehkä ihmiset just kiinnostuu tästä kokonaisuudesta ja sehän tässä on aika tärkeää. Kyllä, jos ei mistään muusta kiinnostu, niin kyllä luonnosliikkumisesta kuitenkin saa aina niin kuin paljon energiaa ja hyvää irti. Joo. Se kannattaa aina. Kyllä. Kiitoksia tästä keväisestä kävelystä, jonka varrella nyt siis nähtiin tosiaan valkovuokkoja ja sinivuokkoja ja leskelehtiä ja tuomi ja koivu. Ne oli nyt ne tämän päivän valinnat kevätlajeiksi ja sitten seuraavissa jaksoissa jatketaan toisenlaisten lajien parissa. Niin, tietysti tulisi kesänkemiaa. Kattellaan. Mahdollisesti. Joo. Kiitoksia. Kiitos.